Tervetuloa kuulolle. Toivottavasti pystytte katsomaan tätä webinaaria ihan isolta ruudulta, koska tässä on paljon asioita, mutta tietenkin se onnistuu kännykästäkin, jos ei ole muuta vaihtoehtoa. Mulla on aika paljon asiaa tässä ja aivan paljon, tosi paljon uutta asiaa, mitä mulla oli viime viikolla. Ja sen takia mä halusin pitää, koska tämä kehittyy kovalla vauhdilla, niin halusin pitää heti tähän tämmöisen toisenlaisen tai siis toisen webinaarin. Tässä me katsottiinkin eilen. Eli tänään mulla on tässä sisältönä nytten tästä kampanjasta ja miten sitä saa muhkean siivun tästä ERC404. Onko se jo päivänselvä asia teille? Joku kirjoitti tänne jotakin. Ei voi, ei kuulu, ei voi laittaa unmuteen. Okei, joo, mä olin laittanut. Kuuluu, hyvä, hyvä, kuuluu. Joo, ja sitten mitä tämä MET-treidauspotti tarkoittaa? Mä oon saanut sitä lisätietoa sellaista, joka on off the record, jotka ei ole vielä kiveen hakattuja tietoja, mutta mä kerron niistä. Ja sitten tässä on tullut tosi tärkeää tietoa näistä, että miten sä voit vaihtaa näitä steikattuja METFI-tokeneita, mitä sulla on siellä NFT:ssä. Miten sä voit niitä vaihtaa ja milloin? Voit vaihtaa niitä sitten tähän Marine Moguliin, mä kerron siitä. Ja sitten on vähän muitakin uutisia, ja miten sä sitten voit päästä tähän airdroppiin mukaan, kysymyksiä ja vastauksia. Ja mä ajattelin näin, että jos on nyt kysymyksiä tulee tässä näin, niin Dimitri voi, kun se on co-hostina, niin se voi antaa sitten kysymyksen, tai voi kirjoittaa sen tuonne, jos haluat puhua sen, niin Dimitri tarkistaa sitten sieltä niitä kysymyksiä, niin mä vastaan sitten niihin. Sovitaanko näin, Dimitri? Joo, kuuluu. No niin, hyvä. Eli sä voit sitten ottaa ylös niitä asioita, jos ihmiset kysyvät. Kuka nyt kysyykään mitään? Okei, kiitos. No niin, ja mä oon oikeasti todella, niin kun mä oon seurannut tätä nytten, tätä ERC-404-juttua ja lukenut siitä paljon ja tutkinut sitä paljon. Ja mä oon aika innoissaan tästä vaihtoehdosta, ja sitä ei voi koskaan tietää, mitä se on. Ja sen takia mä nyt haluan sanoa tähän alkuun heti, että ottaa tämän vapausvastuun lausekkeen, että se, mitä mä täällä kerron nyt, niin ne eivät ole missään nimessä mitään sijoitusohjeita eikä talousneuvontaa, vaan nämä on näitä minun kokemuksiin, minun ymmärrykseen, ja se, että tämä on niin kuin tiedotusta enemmänkin tämä homma. Ja sitten jokainen siellä, joka katsoo tämän webinaarin tai nauhoituksen, niin vastaa itse omista päätöksistään. Ja kannattaa muistaa, että kryptomaailmassa aina on tällaista epävarmuutta ja riskejä. Ja tämä uusi innovaatio ennen kaikkea on yksi sellainen. Ja ihan tähän alkuun halusin vielä muistuttaa, kun tämä ei välttämättä ole kaikille ihan itsestäänselvyys. Eli kun meillä on METFI NFT, ja tämä on tarkoitettu ihan massoille tämmöiseksi sijoitustyökaluksi. Työkaluksi, jolla sä voit säästää ja kerätä sun varallisuutta omaan tavoitteidesi mukaan. Ja tietenkin vielä vinkki, että ei kannata koskaan laittaa enempää kuin on varaa menettää. Eli voi menettää myös ihan kaiken. Mutta se, mitä mä oon ollut tässä mukana, niin vajaa 2 vuotta, niin täytyy sanoa, että tämä on kaikista läpinäkyvin, kaikista luotettavin yritys, missä mä koskaan olen ollut. Näiden 30 vuoden aikana, kun mä oon tehnyt suoramyyntiä ja verkostomarkkinointia ja jonkun verran affiliate-hommia, niin tämä on sellainen hyvä. Eli ei ole mitään pelkoa puserossa, että tämä niin kuin lakkaisi jotenkin olemasta. Tämähän on automaattisesti tehty, hajautettu organisaatio, älysopimukset on 4 kertaa tarkistettu Certikin toimesta, ja me voidaan sitten niin kuin todellakin olla luottavaisia tämän asian suhteen. Ja tämä on tarkoitettu, ja koko ajan lisää sitten niin saadaan investointia, ja tässä on niin paljon mahdollisuuksia yhdellä NFT:llä. Ja nyt meillä on tullut tämä uusi mahdollisuus, kun sulla on nyt se NFT siellä, tai jos ei vielä ole, mutta kuvitella, että sulla on, niin sä voit niin saada sitä NFT:tä vastaan sitten tuottoa näillä Marine Moguleilla. Ja mä näytän kohta, miten se tapahtuu. Mutta tässä systeemissä niin ei tarvitse niin kuin sijoittaa moneen paikkaan, vaan riittää, että on NFT täällä meillä, ja sitten me sijoitetaan, niin kuin tässä näkyy kuvassa, meillä on Bitcoinia, meillä on BNBtä, meillä on Solanaa, meillä on Metfitokeneita, Ethereumia, tällä tavalla siellä varastossa. Ja itse asiassa mä käyn joka päivä lähes tulkoon katsomassa tätä statistiikkaa, en mä tiedä käykö sää. Mutta tämä on sellainen statistiikka, josta löytää niin kuin kaikki mahdolliset tiedot, mitä tarvii tietää tästä METFI-projektista.
Tuossa nyt ei näy ihan koko sivu. Mutta kuitenkin, täällä näkyy nämä tokenit ja projektilanseeraukset, päivämäärät, kuinka paljon on kierrossa, markkinointi, market cap, eli kuinka paljon siellä on kierrossa, 137 miljoonaa metfiä, ja täällä on tämä markkina-arvo on 646 miljoonaa. Niin kuin aika paljon. Ja sitten täällä näkyy kaikkia korkoja ja kaikkia tällaisia näin. Ja mikä täällä on tosi mielenkiintoista, niin näitä NFT:itä on 91 000, omistajia on vajaa 29 000, ja täällä näkyy, että esimerkiksi humpbackeja on tänä vuonna, viimeisen puolen vuoden aikana tullut melkein tuplasti, kuin mitä sitä aikaisemmin on tullut. Ja näitä whale sharkeja on tullut kanssa aivan hirveästi. Eli täältä näkee sitten, että kuinka paljon niitä on, niitä ihmisiä. Eli tämä on hyvä juttu. Ja nyt on maksettu palkkioita. Siis nämä on niitä suoria bonuksia, mitä on maksettu metamaskeihin suoraan. Aina kun tapahtuu joku myynti, kun myydään NFT:tä tai tulee matriisibonuksia ja näitä, mä en sen tarkemmin mene. Niin nämä on niitä palkkioita, mitä on maksettu. Ja täällä on ihmiset tienanneet tosi hyvin. Ja meillä on nyt tänä päivänä itse asiassa, tai pari päivää on nyt tuo Bitcoin laskenut, ja sitten on laskenut kaikki nämä meidän treasury-arvot ja tällaiset muutaman miljoonan, mitä ne nyt oli tässä, kun se lähti kohoamaan, mutta kyllä se sieltä palautuu. Ja sitten meillä on 19 erilaista sijoitusta, ja täältä näkee myös, että minkä verran meillä on bitcoineja, paljon meillä on BNPtä, Ethereumia, esimerkiksi Solanaa ostettiin, niin Solanahan on nyt aivan hurjassa, sitä ostettiin niin kuin se on nyt niin kuin 1,5 kertaa, en muista tarkkaan kuinka paljon sitä nyt ostettiin, mutta sitä ostettiin kuitenkin siihen aikaan, kun se oli vielä aika edullinen. Täällä on joku kysymys, onko tänne tullut? Joo, ei voi laittaa yleistä viestiä, eikä saa. Mitä yleistä viestiä? Mä en tiedä, mitä tarkoittaa. Unmute on sen takia, että täällä ei puhuta päälle. Mä laitan sen takia sen vaihtoehdon. Mutta ei sen enempää tästä. Vaan mä haluan niin kuin tässä nyt kertoa vielä sen, että Metfihän on luotu kestämään. Tämä ei ole mikään tämmöinen päiväperho, joka kestää. Niin kuin suuri osa täällä digimarkkinoilla, niin ne on semmoisia päiväperhoja, ne kestää jonkin aikaa, ja niillä ei ole tavoitteena muuta kuin kerätä omistajille rahaa. Ja tämä sertifiauditointi osoittaa, että yli 10 000 projektia on sertifauditoinut. Ja niistä auditoinneista se on 200 parhaan joukossa. Itse asiassa tämä on muutaman päivän vanha, se parantaa kuin sikajuoksua koko ajan. Tämä on niin kuin mun mielestä tosi tärkeä juttu, tämä sertit-auditointi. Tämä on johtava auditointi, lohkoketjuauditoija, älysopimusten auditoija maailmassa. Se on arvostettu, erittäin arvostettu isoja yliopistoja myöten. Ja sitten toinen juttu on se, että jos joku on uusi, niin täällähän on nyt tänä päivänä tullut tänne Metfi-appiin muun muassa tästä Metabot Alphasta lisätietoa. Ja jos et ole käynyt täällä, niin Marinemogulsista kerrotaan myös täällä ja tästä Ocean Summitista. Ja tässä oli aika mahtavat. Jos nyt ostaa lipun sinne Istanbulin 2-vuotisjuhlaan, niin silloin saa kokonaisen Marinemogulin lahjaksi ja tämän Metbotin lahjaksi. Siis mä kerron siitä, se on se treidaus. Eli siellä on aikamoiset bonukset nyt vielä, siellä on hirveästi ilmoittautuneita. Ja ootko huomannut, että me ollaan siirrytty CoinMarketCapissa jo 400 parhaan joukkoon. Ja nyt kun mä katson sieltä, että monentena Metfi on, niin 312 on Metfin tilanne tällä hetkellä. Kuvittele. Toncoin 9. Teteri 3. Tämä nyt mulla tämmöisessä, tämä on mun watchlista. Niin tämä on sellainen, tämä ei näytä järjestyksessä näitä. Bitcoin näkyy täällä alhaalla. Mutta kuitenkin, Bitcoinin hinta on mennyt 60 000, nythän sitä kannattaa taas kohta alkaa ostelemaan. Luin tässä Twitteristä yhtä tyyppiä, niin sanoi, että hän nostaa kaikki rahat joka paikasta ja hän nostaa lisää Bitcoinia. No, tämä ei ole mikään suositusvinkki, mutta joku tekee tällä tavalla, en tiedä miten sä teet. Mutta nyt Metfi on tässä kohta 300 parhaan joukossa. Se oli tuossa vähän yli 400, ja nyt se nousee, se palataan sikajuoksua koko ajan. Näin. Sitten huomasitko, että tämä puolittuminen tässä taasen. Eli Metfi puolitti niitä steikin bonuksia, vaikka ei ne ole niin kuin puolittunut 50%, kun me saatiin 30
vähän risat niin päivässä, 30 ja puoli, 2 kertaa päivässä, niin nyt saadaan vajaa 20, eli ettei se sillä tavalla puolitu, kun se perustuu siihen, minkä verran sulla on niitä tokeneita, mutta se kuitenkin se jakaminen puolittuu siis kokonaisuudessa, riippuen siitä, minkä verran sulla on niitä tokeneita. Eli se puolittuminen oli, se oli kolmas puolittuminen. Ja sitten näitä tokeneita poltettiin vajaa 17 miljoonaa kappaletta. Ja tässä on niin kuin Metfin kanavilla näytetty nämä kaikki nämä hässit ja kaikki nämä, että se todella on tapahtunut. Ja nyt mä haluan mennä tähän uuteen ERC-404-innovaatioon, koska sitä pidetään tai arvellaan, että siitä tulee tämmöinen 100x-kryptomahdollisuus. Ja kun mä tein tuon videon, mä toivon, että kaikki katsoo sen ihan ajatuksella. Mä oon katsonut sen monta kertaa, mä oon editoinut, mä leikkasin sen, siitä on olemassa 45 minuutin versio, mutta en mä jaksanut sitä koko hommaa alkaa laittaa, että mä tein siitä sitten 5,5 minuuttia ja lisäsin jonkin verran Metfin juttuja, niin kattokaa ihmeessä se video sieltä. Ja nyt tämä, jos ei tämä ole tiedossa kaikilla tässä nyt mukana olevilla, niin tässä on ideana se, että me ollaan äänestetty, että 3 miljoonan USDT verran tehdään näitä Marine Mogus-tokeneita. Eli niitä tulee olemaan 10 000. Ja lisäbonuksena on 2,9 miljoonan USDT verran lisäpalkintoja, joista mekin voidaan voittaa. Sillä on pienimmät palkinnot 10 USDT ja suurin on 100 000. Eli tämä on niin kuin mahtava tämmöinen ERC-404 innovaatio. Tämä on niin kuin kryptomaailman innovaatio. Niin kuin tuossa videossa sanotaan, niin Bandora on se, sen isä eräällä tavalla, että se on juuri kehittänyt sen. Ja yksinkertaisuudessahan se tarkoittaa sitä. Tässä nyt on tämmöinen taulukko, että aikaisemmin tämmöistä tavallista ERC20 tokenia, niin okei, sehän ne pystyy jakamaan taas osiin. Niin kuin Bitcoinia voi jakaa pieniin osiin, jopa satoseihin ja Ethereumia ja BNPtä ja kaikkia tokeneita. Mutta NFT:tä ei ole koskaan voinut jakaa osiin, vaan se on ollut yksi kokonainen, aina kokonainen. No nyt tämä ERC-404 tarkoittaa sitä, että se on vähän niin kuin tokeni, mutta se silti on NFT. Eli se on niin kuin taideteos. Ja siitä voi saada osia, eli näitä Marine Mogulsin osia, näitä moguleita voi saada sitten, ettei tarvitse omistaa koko NFT:tä. Kuvitellaan, että sä näet jonkun mahtavan NFT, niin eikä sulla ole rahaa pistää siihen muutama tonnia. Niin sä voit ostaa sitä vähitellen. Kun aikaisemminhan se oli vaan niin, että sä ostat NFT, se maksoi mitä se maksoi ja näin edelleen. Eli nämä toimii nämä systeemit sillä, että tämä ERC-404 se sopii kaikkien kanssa. Ja se on myös non-fungible, eli se ei ole muokattavissa silloin, kun sitä myydään. Ja sitten, mutta tässä on tällaisia, vaiheita, että sitä muokataan, kunnes siitä tulee tietynlainen NFT, mutta se opetetaan vielä, mä näytän sulle siitä myös lisää. Mutta tämä on niin kuin se mahtava juttu, tämä on niin kuin fantastinen minun mielestä. Sä voit niin sanotusti likvidoida osan siitä NFTstä, että jos sä oot vaikka mä oon kerännyt semmoisen NFT, niin kuin meillä on nyt näitä sharkkeja ja fisuja ja tällaisia, niiden NFTiden arvohan on X euroa, X USDT dollaria. Jollakin on 10 tonnia arvoinen, jollakin 5 tonnia, jollakin 20, jollakin 50 tonnia arvoinen. Niin nytten tämän Marine Mogulsin avulla sä pystyt niin kuin likvidoimaan osan sieltä ulos ja tekemään mitä sä haluatkaan sillä rahalla. Nostat sen sitten, ostat Bitcoinia tai jotain muuta, tai uuden auton, tai sähköauton, tai mitä tahansa, mitä sä haluat tehdä. Tai olkoon sitten vaikka uusi sohva tai lomareissu. Näin. Ja tässä nyt kannattaa muistaa tässä hommassa, että näitä on vaan, niin kuin Pandorallakin, kun se nousi 180x muutamassa päivässä. Mä kävin katsomassa niitä juttuja, niin se nousi sinne 132 000 US-dollariin, USDT:hen, tämä Pandoran tämmöinen vastaavanlainen NFT. Nyt se pyörii siellä, no se vaihtelee se arvo. Mä kävin tänään katsomassa, kun kaikki oli alhaalla, niin se oli semmoisen 6 tonnin arvoinen semmoinen kokonainen Pandora NFT, joka siis voi jakaa osiin. Ja nyt kannattaa muistaa, että tässä Marine Mogulseja on vain 10 000 kappaletta, siis kokonaista. Vähän niin kuin Bitcoin on 21 miljoonaa kappaletta, niin näitä on 10 000 kappaletta. Mutta nämä jaetaan vuoden aikana kaikki meille jäsenille. Ja tuota niin, se tapahtuu se jako sillä tavalla, että nyt kun meillä on tämä airdroppi,
Ja Jenna on varmaan kerännyt niitä pointseja siellä. Niin, se tapahtuu sillä tavalla, että sen eyedroppiin pääsee mukaan vain, jos osallistuu tähän somekampanjaan, sosiaalisen median kampanjaan. Ja se on tosi kätevää ja helppoa. Mä näytän kohta, miten se tapahtuu. Ja 21.5. jaetaan ne eyedroppina niille kaikille, jotka rekisteröityy siihen somekampanjaan. Se ei ole mitään muuta kuin jakaa ja näyttää, jakaa, lukea, kommentoida ja tämmöistä yksinkertaista somehommaa. Ja sitten jos haluaa tuoda uusia jäseniä, niistä saa vähän lisäpointsia. Mutta se pääasiallinen tehtävä on jakaa somesta tätä tietoa tästä Marinemo-kursseista, että se tunnettuus kasvaa. Ja sitten niitä steikataan. Eli siinä on semmoinen eroavaisuus näihin metvitokeneihin, että jos sulla on vaikka steikkaamaan pääsee ne, joilla on yksi kokonainen Marinemoguli NFT. Eli täytyy olla kokonainen, puolikkaita ei steikata, mutta sä voit ostaa sitten lisää, että sä saat kokonainen, se voi steikata. Ja nämä steikin tuotot saadaan ulos 28 päivän välein. Ja niitä steikkaukseen on jaossa 3900, eli 39%. 3900 Marinemogulia jaetaan steikkauksen kautta 13 jakson aikana. Eli yksi jakso on 4 viikkoa. Eli se alkaa se 4-viikkosjakso, se on kaikilla aina se sama, näin. Ja sä voit sitten ansteikata sen jakson päätteeksi kaikki tai tuoton tai panna sen sinne korkoa korolle kasvamaan. Ja ottaa sitten pois, kun haluat, mutta vain niinä päivinä, kun se jakso päättyy. Eli jos haluaa panna steikkaukseen vaikka 10 päivää ennen kuin jakso päättyy, kun miettinyt, että mä panen sittenkin steikkauksin, niin se steikkausjakso on silloin 40 päivää, tai siis se 10 päivää ylimääräistä, eli 38 päivää. No, en mä halua sekoittaa, mutta se alkaa niin kuin aina aina samana päivänä alkaa se jakaminen ja se steikkaus. Mutta kuitenkin, sitten swappaaminen. Tämähän meitä kiinnostaa kaikkea, että miten me voidaan vaihtaa meidän Metfi-tokenit näihin Marinemoglus-tokeneihin. Ja miksi me ne vaihettaisiin? No siksi juuri, koska siellä on likviditeettipoolissa on 1000 Marinemogulia. Eli siellä on rahaa, että me voidaan, kun me vapaataan meidän Metfi-tokeneita näihin Marinemogulseihin, kuvitellaan nyt, että sä saat vaikka vaihdettua 1000 kappaletta Metfi-tokeneita siinä swappi, se alkaa silloin 22. päivä. Sä vaihdat niistä 1000 kappaletta, et ota kaikkea, koska sittenhän sulla sä et saa sieltä korkoa koron päälle sitä Metfi-jutusta. Mä en suosittele ottaa kaikkia, mutta jos otat 1000 vaikka, niin sä vaihdat ne näihin Marinemogulseihin, ja yksi Marinemoguls-tokeni on 500 steikattua Metfi-tokenia. Niin sä voit sitten myydä ne kaksi Marinemogulia, millä hinnalla haluatkaan. Sä itse päätät sen hinnan siellä, kun sä meet myymään ne PancakeSwapissa tapahtuu se. Mä en voi näyttää teknisesti, koska se ei ole vielä lanseerattu tämä näin. Mutta sä voit myydä milloin sä haluat ne. Eli sä saat niin sanotusti niistä Metfi-tokeneista rahat ulos. Kuvitellaan, että sä saat siitä sitten, kun jos Marinemogulssin hinta nousee vaikka 10 tonni, mistä me tiedetään, ei voi tietää, vai onko se sitten tonni tai kaksi tai 15 tonnia. Niin sä voit myydä sieltä sitä Marinemogulssia ulos, niin saat tällä tavalla rahaa ulos nyt niin sanotusti sieltä treasurysta, jossa meillä niitä varoja on. Näin. Ja se vaihtoaika on silloin, alkaa sen jälkeen, kun tämä airdrop päättyy. Tässä lukee 21. päivä, mutta tänään annettiin tieto, että se alkaa 22. päivä. Ja silloin voi ansteikata sitten niin sanottu, eli vaihtaa niitä Metfi-tokeneita näihin Marinemogusseihin. Ja niillä voi olla suurempi arvo, tai sitten ei. Mä en voi tietää, ei ole kristallipalloa. Mutta jos arvellaan sitä, että siinä käy vähän samalla lailla kuin Pandoralla kävi, että se hinta nousi ihan nollasta niin 32 000 muutamassa päivässä. Niin tässäkin voi käydä sillä tavalla, että tässä täytyy, tämä on vähän jännittävä juttu, että tässä täytyy olla vähän tarkkana sitten silloin toukokuussa. Mutta nyt mä niin kuin näytän sulle, että miten sä pääset tähän airdroppiin, mutta kertauksena, eli tässä on nämä steikkauspalkinnot, treasurysta saat rahaa, sä voit vaihtaa sitten ne mogulit, ostaa, siellä on ostajia, siellä on myyjiä, sä voit tehdä myyntiä välittömästi sieltä, itse asiassa sä voit myydä ne, ei tarvita niitä ostajia, vaan sä voit myydä tietyllä hinnalla ja se kauppa jollakin tavalla tapahtuu siellä, mä en vielä käytännössä tiedä, ja sitten airdroppi, ja nämä on ne jutut, ja
Steikkaus, mä halusin vielä tästä näin. Eli steikkaus on vain niille, joilla on kokonainen Marine Mogus NFT. Täytyy omistaa. Ja tässähän mä kerroinkin jo. 28 päivän välein saat tuotot ja se on 13 neljän viikon jakso. Ja korkoa koron päälle on mahdollisuutta saada. Tai voi lopettaa sen steikkauksen minkä jakson aikana tahansa. Siis päätteeksi. Näin. Niin tästä tuli nyt tänä päivänä tietoa tästä, miten ne vapautetaan ne Marine Mogusit. Mä kerron lyhyesti. Eli ne kierrätetään ensinnäkin, kun ajatellaan, että okei, laskeeko niiden hinta, kun ne vapaataan. Niin ne ei mene ollenkaan mihinkään, niitä ei niin kaupata missään, vaan ne menee sillä tavalla, että 80% näistä vapautusta vaihdetuista metfitokineista Marine Moguleihin, ne menee sinne staking pooliin, josta sitten maksetaan niitä steikkauspalkkioita, niin kuin nytkin maksetaan 2 kertaa päivässä. 10% näistä vaihdetuista poltetaan pysyvästi, eli ne katoavat maailmankartalta. Ja 5% näistä kierrätetyistä metfeistä menee tämmöinen Star Rewards-pooli, eli isäpooli. Eli niitä jaetaan sitten niille, jotka ovat pätevöityneet näihin isäpoolin influenssereiksi. Niin kuin meillä esimerkiksi on. Ja sitten 5% menee Metfin tämmöiseen holviin, jossa käytetään Metfin kuluihin. Ja näin ne kierrätetään nämä unstakeatut tai swapatut tokenit. Ja käytännössä mitä se tapahtuu? Niin mitä siitä seuraa, niin se nostaa itse asiassa Metfin arvoa, Metfitokenin arvoa, tällä tavalla toimitte. Eli se ei mene sinne yleiseen kaupankäyntiin ollenkaan. Eli sieltähän katoaa valtava määrä niitä Metfitokeneita sieltä markkinoilta voi kadota ja näin poispäin. Koska sä voit ostaa Metfitokeneilla sitten sieltä likviditeettipoolista näitä Marine Moguleja, mutta kuvitellaan nyt, että siellä on ne 1000 kappaletta, sä haluat ostaa lisää, että sä saat täyden Marine Mogulin, että sä voit panna steikkaukseen, niin sitten sillä on vielä lisäpalkinto. Mutta nyt kannattaa huomioida, että jos ei sulla ole, tämä on ennen kaikkea uusille, mehän ollaan kaikki oltu jo pidemmän aikaa mukana, ainakin mä luulen niin, ja meillä on siellä niitä tokeneita vaikka kuinka paljon, sillä tavalla meillä kaikilla on niitä tokeneita, mutta uusilla ei välttämättä ole, mutta sä voit kuitenkin varmistautua siihen, että sä saat mahdollisimman paljon ulos, jos sä haluat ottaa sieltä. Kaikkea sä et todennäköisesti voi vaihtaa, koska siellä on olemassa samanlainen kerroin kuin äänestyksessä. Eli tässä tulee olemaan tällainen snapshot-juttu, eli se on 20-34 päivän sisällä tästä päivästä. Mä laskin, siis oli eilen 21.35. Nyt se on 20-34 päivää. Silloin otetaan semmoinen kaikkien meidän niin kuin steikatuista Metfi-tokeneista tileistä otetaan kuvat. Ja sen perusteella sitten tulee se laskukaava. Eli vähän niin kuin, että äänestyksessä niin se laskukaava on tietyn kertoimen mukaisesti. Et jos sulla on shrimppi, niin se lasku on 1:1. Eli esimerkiksi jos sulla on 1000 siellä, niin sulla on niin kuin 1000 metfitokenista potentiaali ansteikata. Mutta onko se 1000, niin se riippuu siitä, koska 3000 vaan jaetaan näitä Marine Moguleja, niin siellä tehdään tämmöinen niin kuin suhteellisuusjako. Eli suhteessa siihen, mitä kaikkia nostetaan, niin sä saat siitä sen osuuden. No tämä on ehkä vähän monimutkaista, enkä mä itsekään vielä täysin sitä ymmärrä, miten se menee. Mutta jos sulla on fish, niin sinun kerroin on 1,4. Jos sulla olisi 1000 siellä, sä voisit periaatteessa potentiaali on 1400 niin kuin vaihtaa metfitokeneiksi. Toivottavasti olet mukana. Ja sitten, sitten jos on sharkki tai Delfin 1,5 ja hampakilla 1,9. Eli periaatteessa hampak saa enemmän, mutta ei niin paljon enempää, kun sillähän voi olla siis vaikka miljoonia tai satoja tuhansia steikattuna. Niin ei ne tule saamaan kaikki. Et se jako menee sille, että joka ikinen voi vaihtaa niitä Metfi-tokeneita näihin Marine Mogulus-tokeneihin sen osuuden verran. Eli se arvioidaan sitten se. Eli tämä saattaa tuntua vähän monimutkaiselta ja mä en itsekään käytännössä vielä tiedä, koska me ei pystytä sanomaan etukäteen, että minkä verran kukin saa, vaikka me tiedettäisiin, minkä verran suurin piirtein tulee olemaan siellä. Koska se riippuu niin kuin suhteessa muihin.
Ja siellä on se 2 päivää, 22. ja 23. päivä sulla on aikaa niin sanotusti vapauta näitä tokeneita. Ja sitten seuraavana päivänä, kun siellä on osa porukasta nukkuu, niin niitä, mitä jää ylimääräistä, niin siinä tulee joku juttu, ja sitä luvattiin huomenna julkaista siitä tietoa. Eli kannattaa pysyä nyt ajan tasalla, koska tämä on tosi tärkeä, niin kuin, tämä on niin kuin raha-asia meille kaikille. Tähän ei tarvitse sijoittaa kenenkään yhtään lisää, jos ei halua, jotta saa niitä marinemokursseja ja muuttaa ne rahaksi. Mutta jos haluaa, niin voi sijoittaa näin. Ja nyt tämä sosiaalisen median kampanja, niin tämä on minusta aivan nerokas, todella nerokas. Ja mä annan linkin sitten siihen, että sä pääset sinne. Mutta tässä on tärkeää se, että kun ei kannata mennä kirjoittaa tätä linkkiä tuonne Chromeen tai selaimeen, koska siellä on huijarit niin virkeänä, että ne ovat jo kehittäneet tästä tämmöisiä skämmisivuja. Ja sitten kun sä panet sinne sun metamaskin, niin sen, ne nappaa sen. Niin mene sitten linkistä. Mä annan sen linkin kohta, kun mä näytän. Mutta nyt me ollaan tällä virallisella Marinemokulsin sivulla, ja tämä on nimenomaan minun sivu, koska mä oon kerännyt täällä nyt tässä sosiaalisen median kampanjassa nyt tämän aikana, mitä mä oon ollut, niin vajaa 2000 pistettä. Ja meillä on vielä 36 päivää aikaa kerätä. Ja mitä enemmän sä keräät niitä pisteitä tässä kampanjassa, sen suuremman osuuden sä saat niistä 3000, jota jaetaan siellä iDropissa. Eli se menee sillä tavalla. Eli tässä kannattaa niin kerätä niitä pisteitä. Se on hyvin yksinkertaista. Sä ensinnäkin sä menet jollakin tämmöisellä sosiaalisen median tilillä, vaikka Telegramilla. Kaikki me ollaan Telegramissa. Voit mennä sillä eka kerran ja nimetä sen, että sä oot kuka sä oot. Se voi olla tietenkin käyttäjänimikin, mutta mä oon ihan julkisesti tässä. Sähköposti, Discord, LinkedIn, YouTube, Telegram, Facebook, Twitter. Näillä mä oon kirjautunut näillä. Eli mä pääsen kaikkiin näihin juttuihin. Ja miten tästä kerätään pisteitä, niin täällä on joka päivä voi kerätä tietystä asiasta. Ensinnäkin kun menee sinne Discordiin, niin siitä saa 5 pistettä. Ja sitten kun liittyy sinne Metfin kanavalle, saa 3 pistettä. Se tapahtuu vain kerran. Ja sitten päivittäin täällä on tällaisia. Eli mä menen vaan katsomaan. Okei, tämä nyt meni tosta. Mä olen käynyt siellä jo kerran, siellä Discordissa. Otapa me katsomaan auki. Niin siellä on aina päivän posti. Katsotaanpas. Tässä. Announcement. Se menee automaattisesti sille oikealle sivulle. Niin täällä on aina päivän info. Joka ikinen päivä tulee tämmöinen info joskus 2-3 maissa. Näin. Ja täällä nyt kerrotaan siitä asiasta, mitä täällä tälle päivälle on. Eli 3000 marinemokulia jaetaan kaikkien niiden kesken, jotka ovat osallistuneet iDroppiin. Ja mä sanon suoraan, että ei niitä ole niin hirveästi osallistujia oikeasti. Niitä ei ole niin kuin 10 000. Siitä mä oon ihan varma, että niitä ei ole niin paljon. Mutta mä en tiedä kuinka paljon, eikä nekään tiedä siellä. Mutta kuitenkin meillä on tämä Metfin kanava tässä näin. Niin täällä kannattaa lukea näitä asioita, koska kun sä luet sen päivän uutisen sieltä, sä voit löytää sieltä salaisen koodin. Mutta tännehän vaan kommentoidaan, ja kommentointi on vaan tämmöistä tykkäämistä. Ei tarvitse mitään kirjoitella, tämä on siinä mielessä helppo. Ja sitten täällä on Twitteri, sinne mennään sinne Twitteriin, niin mä voin twiitata tästä näin. Ne antaa valaamiin tällaisen viestin, sen voi suoraan täräyttää menemään tämän valaamiin viestin. Tai sä voit laittaa sinne oman vaikka linkin tänne. Mä joskus laitan oman linkin, joskus mä en laita. Tästä vaan julkaisen, pam, tää on yksinkertaista. Sitten palaan takaisin tälle sivulle. Olen twiitannut tämän. Kiitos, sain pointseja. Eli tässä niin kuin kerätään näitä pisteitä. Tässä nyt oli esimerkiksi retweet. Eli se tarkoittaa sitä, että sä vaan jaat sitten tämän päivän julkaisu. Esimerkiksi tässä on tämä päivän julkaisu. Niin tässä kerrotaan, että 3000 marinemokulia, josta 30% jaetaan tässä muutaman viikon päästä iDropissa ja näin tässä on, niin tämä retweetataan tästä kohtaa, eli uudelleen julkaise, niin se menee automaattisesti sinne sinun henkilökohtaiselle Twitterin sivulle. Mutta jos ei sulla Twitteriä, niin mä suosittelen, että perusta itselle Twitter-tili. Se on ihan samanlainen homma perustaa kuin mikä tahansa Instagram tai Facebook tai tällainen, ei se mitään vaikeaa ole. Näin. Eli tässä kun mä oon nyt retweetannut, niin mä panen vaan tuosta already ja continue. No YouTubeen, tykätään siitä.
näin tästä videosta, että mä kannatte katsoa. Mä en nyt tätä ala katsoa, mä oon tykännyt tämän jo. Ja sitten kommentoidaan. Ah, mä voin tähän laittaa jotakin kommentiksi. Jokainen osaa kommentoida varmaan. Fantastinen. Se ei tarvi olla mitään traagista, mutta voihan siihen kirjoittaa jotakin mahtavaakin. Kyllä mä yleensä kirjoitan sinne jotakin menevää, mutta tässä nyt en kirjoittanut, en sen enempää käyttänyt siihen energiaa. No niin, on tykätty, on kommentoitu ja that's it. Eli näin nämä pisteet kerätään, mutta silloin kun sä aloitat, niin täällä on hyvä huomioida, että sun pitää liittää sun voletti, se sinun MetaMask-voletti, ja se on täällä se kohta täällä alhaalla. Ja siitä saa 5 pistettä. Jos ei tätä liitä, niin silloin ei tietenkään saa sitä airdroppia. Niin se kannattaa sinne liittää, koska tämä on luotettava sivu, tämä mitä Metvi hallitsee, niin tässä ei ole mitään huolta. Näin. Ja täältä voi kerätä niin paljon pisteitä, joka päivä voi kerätä about. No niin, no nyt mulle tuli tässä vähän 15 pointsia, mitä mä nyt keräsin tässä hetkessä. Ei tässä mene oikeasti, kun sä oot tehnyt sun tilit ja tällaiset, sulla on ne valmiina, niin 5 minuuttia menee. Mutta sitten siellä on se päivän koodi, ja joskus sitä täytyy kaivaa kissojen ja koirien kanssa, missä se on. Ja siitä saa 10 pointsia. Mä oon pitänyt huolen siitä, että mä joka päivä saan sen 10 pointsia, koska se on iso pistemäärä. Eli tämä on hyvin helppoa, tämä sosiaalisen median kampanjan osallistuminen. Ja sitten jos jakaa sitä linkkiä muille tutuille, jotka ei ole vielä mukana ja näin poispäin, niin saa sitten lisää pistettä. Mä oon jonkun verran saanut sieltäkin pointsia. Tähän on lähtenyt jonkun verran porukkaa. Eli nyt vielä kertauksena, että näistä marinemoguleista, ensinnäkin, no me ei tiedetä niiden arvoa, mutta mä arvelen, että niiden arvo on marinemoguli, kun se lähtee 500 metfitokenista, niin kyllä mä uskon, että jos se kerrotaan vaikka kahdella, se on tonnin arvoinen vähintään, voi olla paljon enemmänkin, koska ihmiset haluaa sitten näitä, kun tämä on näin spesiaali, mutta ei voi tietää. Että siinä on se riski, että silloin kun sä swappaat sitten niitä silloin välipäivinä, 22., 23. päivä ja 24., ennen kuin tämä menee tänne PancakeSwapin myyntiin ja sieltä voi sitten ostaa ja myydä, niin sitä ei voi tietää, että menettääkö sinä rahaa vai voittaako sinä rahaa. Eli se on niin kuin sillä lailla eräällä tavalla riski, ei niin massiivinen riski, mutta siinä voi, en tiedä. Eli mä itse just mietin, että jos mä pystyisin vaihtamaan vaikka 10 000 metfitokenia, niin montakohan mä niillä saisin näitä marinemoguleja. Enempää mä ainakaan vaihda, koska mä haluan jättää lähes kaksi kolmasosaa sinne tilille. Meillä on 26 000 metfitokenia nyt steikattuna siellä. Se on ihan hyvä määrä, mutta en halua kaikkia, koska metfitokenit kuitenkin steikkaa. Koko ajan tulee sitä tienestiä siinä joka päivä, sitä passiivista tuloa, niin mä en halua niitä kaikkia vaihtaa. Mutta se on meidän strategia. Ainakin tällä hetkellä mä oon sitä mieltä. Näin. Ja sitten sä saat tämmöisen mahtavan työkalun, kun sulla on kokonainen marinemoguli. Niin, sä saat mahtavan työkalun. Tässä on sillä tavalla niin, että sitten kun sulla on niitä marinemoguleita, kun sä saat airdropista, kun niitä jätään 3 000 vain niille, jotka osallistuu. Ne, jotka ei osallistu, ei saa airdropista mitään. No, mun mielestä tämä on aika fiksua osallistua. Sitten täällä on tämmöisiä digitaalisia jackpotteja, eli tämmöisiä voittoja. Näihin 2 500 NFT:hen, niistä 10 000, on lisäpalkintoina vajalla 3 miljoonalla USDT:llä palkintoja. Eli 2 500 voittoa tulee, tai voittajaa, riippuu siitä, kuinka monta NFT:tä sulla on. No, me ollaan suosittu sitä yhtä NFT:tä, mutta kuitenkin. Niin täällä on nyt tällainen juttu, että mä en viimeksi tätä niin osannut selittää, mutta tässä on sillä lailla, että täällä on palkinnot 10 metfistä, eli reilusta 10 eurosta 100 000. Ja näitä jaetaan sille, että tämä 100 000, tämä on myyttinen, eli tässä sanotaan näin, että se pitää olla myyttiseen porukkaan kuuluva, niin sinne on jaettu tämä 100 000 palkinto. Eli myyttinen on vain 1% näistä. Eli 100 NFT:tä näistä 2 500 sisältää tämän, voi sisältää tämän 100 000, vain yksi, ei kaikissa.
Ja sitten yksi 50 tonnin, yksi 10 tonnin, täytyy olla legendaarinen, se on 500 näistä legendaarisia. Ja mitkä niistä on legendaarisia? Se riippuu siitä, että mikä NFT sulla on ja miten sä, onko sä esimerkiksi yhdistänyt kaksi Marinemogulia yhteen, niin todennäköisesti siitä tulee legendaarinen. Mä en tiedä, sitä ei ole vielä sanottu. Ja jos niin tämmöisiä harvinaisia 50%, eli 5000 NFT:tä, niin on näitä harvinaisia. Ja siellä on sitten näitä 500 ja 10 palkintoja, 500, tässä on 500 metfiä ja 10 metfiä. Näin. Eli nämä on näille. Sitten näille harvinaisille on 1000 tonnin palkintoja, esimerkiksi tässä näin 15 kappaletta ja täällä on 10 kappaletta näitä metfejä. Tämähän on 1,5 tonnia euroissa. Ja näin poispäin. Eli näitä on 2500 kappaletta siellä. Ihan mukavat lisäpalkinnot mun mielestä. Ja tähän, ei se vielä tähän jää. Eli se löytyy sillä tavalla, että siellä saattaa joutua, niin kun kaikki aloittaa, kun sä saat sen marinemogulin, niin se alkaa planktonista. Eli se on kympin. Mutta jos sulla on vaikka fis, niin sä muokkaat sen fisun semmoiseksi, sen näköiseksi, kun sä haluat, koska siellä on 6 erilaista, siellä on niin vaatteita, siellä on lakkeja, siellä on silmälaseja, aurinkolaseja, kaikenlaisia, sitten siellä on koruja, jos on Bitcoinin kuvia tai jotain solmioita, siellä on työkaluja, siellä on kultaisia työkaluja, hakkuja ja tällaisia, kassakoneita ja tällaisia, niin sä saat tehdä siitä ihan omanlaisen NFT. Eli 10 000 tämmöistä Marinemogul NFT:tä, niin voi muokata, ne on kaikki voi olla ihan erinäköisiä. Kun se riippuu siitä, mitä sä valitset. Niin kuin tässä nyt on vähän niitä kuvia, että tässä on joku delfiini tullut tämän näköiseksi. Ja tässä on taas joku, onkohan tämä nytten, mikähän tämä on? Tässä on nyt ainakin oktopus ja tämä on varmaan joku, mikä lienee, planktonikohan tuo. Eli se muokataan sitten. Se on täysin ilmasta se muokkaaminen, mutta jokaisen täytyy muokata. Ja sitten tämä on se massiivisin lahja. Tätä minä ainakin, sanotaanko, että halajan, eli metpot. Ja silloin, kun sulla on kokonainen medpot, sä saat sen täysin ilmaiseksi. Ja sulla on parhaimmat bonukset. Eli medpot on tämmöinen nopea, regressinen treidauspotti, joka toimii automaattisesti. Ja ne on testanneet sitä lokakuusta lähtien, ja sieltä on tullut kaksinumeroinen tuotto kuukaudessa. Ja mä sain tänä päivänä lisätietoa tästä Medpotista. Se ei ole perinteinen tai se ei ole sellainen, että sä lainaat siihen rahaa jostakin flash loaneja. Tämä ei ole sellainen, vaan tämä on sellainen, että sä omalla pääomalla treidat, mutta ne rahat pysyy sun omassa walletissa. Sä et maksa niitä kellekään, millekään jutulle, vaan ne on sinun lompakossa ne rahat. Ja sä voit lopettaa potin käytön milloin tahansa, nostaa rahat, siirtää kaikki voitot ja näin poispäin. Eli se on sillä tavalla turvattu, ja kun me tunnetaan Metfi, niin kaikki on viimeisen päälle. Kaikki on viimeisen päälle. Ja tässä nyt on tärkeä juttu, että tämä Metpotti on myös samalla meille uusi tuote. Eli tässä jaetaan niitä tuottoja. Tässä tulee myöhemmin, ja se ei vielä, mutta se tulee sitten joskus kesällä, tulee se vaihe, että ne, joilla ei ole kokonaista Marinemogulsia, niin voi ostaa tämmöisen Metpotin. Mutta jos niillä ei ole sitä kokonaista, niin silloin niiden se treidaustuotto, ne saa 50% siitä, mitä se potti tuottaa. Jos se tuottaa tonnin sille kuukaudessa, niin se saa 500 esimerkiksi. 35% menee sinne treasuryin, eli DAOn yhteisen kassaan. Sitten jos sä tuot semmoisia ihmisiä, jotka haluaa sen potin, mutta ne ei halua omistaa sitä Marinemogulsia, niin silloin sä saat siitä suoramyyntibonuksen 10% niistä tuotoista. Eli jos se on tonnin tienannut, niin sä saat siitä 100 sen bonuksen. Eli tämä on aivan mahtava tuote minun mielestä. Ja tässä kaikki on täysin läpinäkyvää, kaikki treidaukset on läpinäkyviä, kaikki kaupat on läpinäkyviä, niin kuin tähänkin asti Metvissä on kaikki läpinäkyvää. Ja sitten 5% tästä niin lisätään tänne Marinemogul staking bonuksi. Eli sekin lisää vielä niiden bonusten määrää siellä steikkauksesta. Ja sitten jos sä omistat kokonaisen, sä saat sen vielä lahjaksi. Ja 75% siitä, jos se tuottaisi sen tonnin sulle vaikka kuukaudessa se medpotti, niin sä saat 750 siitä itselle passiivista tulovirtaa, koska se toimii automaattisesti. Sun ei tarvitse kytätä mitään treidauksia. Sä voit valita. No esimerkiksi Bitcoinia ne on treidanneet silleen, että
USDT:hen, että ne on saanut 18% testivaiheessa, mutta tähän parantaako sitä juoksua koko ajan. Ja sen takia tässä tämmöinen, tässä tänne pääsee vaiheittain. Eli nyt siellä on 7-tason, eli VIP-jäsenet, jotka on 7:nnellä tähtitasolla, eli ne on tienanneet yli 100 000. Ja sitten siellä tällä viikolla aloitti ne, joilla on Humpback ja Whale Shark. Eli niille on suositeltu, mä olin siinä webinaarissa, niin niille on suositeltu, että ne aloittaa tämmöisellä 5 000 USDT-paketilla. Eli pikkuhiljaa se medpotti niin kehittyy paremmaksi, koska sinne pannaan paljon rahaa. Jos siellä nyt on 100 000, niin sitten, että se tulee massoille, niin se 2 miljoonaa, niin se vaatii pienen tämmöisen sisäänajon vielä, se medpotti, että se toimii täydellisesti. Mutta erittäin lupaavat tuotot niissä on jo. No tässä nyt on sama juttu. Treasury menee vain 10%, koska me omistetaan se Marinemo-kurssi. Mä ainakin haluan omistaa, mä uskon, että tekin haluatte. Suoran bonus on 10%, jos haluaa muita tuoda tähän ja muillekin tarjota tämän mahdollisuuden. Ja siellä on kryptoja, voi treidata melkein mitä tahansa. Että mitä sitten sä haluat treidata, sä itse päätät. Onko se sitten bitcoinia vai onko se jotain muuta. Ja 5% menee tänne steikkausbonuksiin. Niin mun mielestä tämä on aivan loistava juttu. Aivan loistava. Ja tässä nyt mä puhun siitä, että sä voit muokata sitä sun NFT:tä, eli se alkaa planktonista. Jos sulla on vaikka kokonainen siellä ja sulla on se fish tai delfiini tai sharkki tai joku, niin sä sitten valkkaat ne. Tässä se on valkanut päähineeksi tämmöisen antin, sillä on tällaiset lasit, sillä on kultainen lapio, sillä on solmio, pinkki ja tämmöinen puku päällä tällä planktonilla yksistään. Sillä on tällaisia. Siellä voi 6 erilaista laittaa. Sitten kun se menee korkeammaksi, niin se tulee aina erinäköinen elukka sieltä sitten ulos. Näin. Joo. Ja sitten nyt muuten, kun tämä on tämä Ocean Summit, eli se on toukokuun 21. tai itse asiassa se alkaa 18. päivää ja päättyy 21. päivä. Niin sinne kun lähtee, niin saa lahjaksi yhden Marinemogulin NFT:n, aika hyvä palkinto. Tai, ja sitten Medpotin. Ne pääsee heti silloin aloittaa. Ja me muut, jotka ei ehkä mennä sinne, niin sitten me voidaan aloittaa vasta sitten silloin sen jälkeisenä aikana tämä treilaus. Mutta kuitenkin aika nopeastikin. Mutta kiitos osallistumisesta ja mahtavaa päivänjatkoa teille. Ja seuraava webinaari on ensi viikon tiistaina, se on englanniksi. Ja se on meidän ylälinjan vetämä, niin mä laitan sinne meidän kanavalle sitten tiedot siitä lisää. Tsemppiä ja iDroppiin kannatte osallistua, niin mun piti lähettää se linkki. Kiitos ja kuulemiin seuraavaan viikkoon. Moi moi!